Kärpästä on pidetty häiritsevänä, mutta harmittomana surisijana. Nyt on uudelleen arvion paikka, todistelee uusi tutkimus, jossa kartoitettiin kärpästen mukanaan kuljettamia bakteereja. Tutkijat pyydystivät 116 huone- ja raatokärpästä eri puolilta maailmaa ja tutkivat tarkasti, mitä kaikkea mikrobeja otusten mukana kulkeutui. He löysivät satoja bakteerilajeja, joista monet ovat ihmiselle haitallisia. Esimerkiksi vatsahaavaa aiheuttavaa Helicobacter pylori-bakteeria löytyi useista kärpäsistä, kaikki oli pyydystetty Brasiliassa. Todennäköisesti bakteeri oli tarttunut kärpäseen ulkokäymälöistä tai avoviemäreistä. Bakteerihaaviin jäi myös mikrobeja, jotka liittyvät muun muassa sairaalainfektioihin, ruoan sulatuskanavan tulehduksiin ja verenmyrkytykseen. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy terveysviranomaiset eivät ole tutkijoiden mukaan ottaneet kärpäsvaaraa tarpeeksi huomioon. Kärpäset voivat osallistua taudin aiheuttajien nopeaan leviämiseen epidemioiden puhjeittessa, sanoo yhdysvaltalaisen Penn State-yliopiston professori Donald Bruant ohtotpsu.hs.fi hakuhaulla query Donald Bruant tutkimustiedotteessa ohtotpsu.eureka-lert.org/reales20171psfdp112217.php. Kärpäset ilmaantuvat ensimmäisten joukossa raatoihin, mätänevään eloperäiseen ainekseen ja ulosteisiin. Niissä ne ruokailevat ja lisääntyvät. Näistä maisemista tarttuu mukaan runsaasti erilaisia bakteereja, joita kärpäset kuljettavat ihmisiin, eläimiin ja kasveihin. Suurimman kirjon bakteereja tutkijat löysivät jaloista ja siivistä. Hyönteistä peittävissä harjaksissa on tarttumapintaa, joka askeleella kärpänen jättää jälkeensä bakteerikokoelman, jos alusta vain tukee niiden kasvua. Yllättävää kyllä, kaupungissa elävillä kärpäsillä oli enemmän tauteja aiheuttavia bakteereja kuin maatiloilta kerätyillä. Kärpäsen kyky levittää tauteja todennäköisesti lisääntyy ympäristöissä, joissa on paljon ihmisiä. On parempi mennä piknikille metsään kauas kaupungista mieluummin kuin keskuspuistoon, Bruant vinkkaa viitaten ruoalle istahtaviin siipeilijöihin. Tutkimuksen julkaisi Scientific Reports PSU.nature.com artiklessa 4159801716163 x.